Morjesta kaikille. Sinne runon toiselle puolelle tervetuloa seuraamaan nurkkaa. Tätä mä en ole ikinä tehnyt. Ja nyt ajattelin tehdä pikkusen riskin kannalla tämän, koska kun on Oscarit, on Golden Globit, on BAFTAt ja Screen Actors Guild Awardsit ja Writing Guild Awardsit ja sun muut kissaristiäiset. Sopii ei kuitenkaan unohtaa Golden Raspberry-ehdokkuuksiakaan kanssa. Eli jokaisen vuoteen kun mahtuu hyviä elokuvia, mahtuu myöskin paskoja elokuvia. Ja kun minä viime vuoden listausta tein, voin kyllä sanoa pakollisesti, että no, olihan siellä semmoisia leffoja, mitkä niin kuin vain käytännössä katson omalla kohdallakin oli, että mitä aktuaalista vattua. Ja nämä vattugaalalliset saavat taas uusia ehdokkuuksia, joista löytyy mielenkiintoisia nimiä, mielenkiintoisia kategorioita ja mielenkiintoisia muita hauskuuksia. Jotenka, jos kukaan sen verran ymmärtää huonojenkin elokuvien päälle, niin on se hienoa, että huonojenkin elokuvat saa nimellisestikin omat gaalansa. Muun muassa 2002 Tom Green kävi hankkimassa oman pystinsä elokuvansa Freddy Got Fingered. Halle Berry kävi nappaamassa omaansa kotiinsa, kun hän voitti elokuvasta Catwoman oman ehdokkuusvoittonsa, mutta myöskin Paul Verhoeven elokuvasta Showgirls ja jne. Mutta viime vuosi oli kyllä harvinaisen pullolla näitä tämmöisiä elokuvia, mikä osittain sai jollakin ihan hyvää kehua, mutta osittain jotkut tulee sitä mieltä, että kuka hitto oikeasti tämmöisiä elokuvia kuvaa maailman pinnalla. No mutta ei muuta kuin lähdetään sitten kategorioimaan ja sanomaan, että mitä mieltä näistä voisi ollakaan. Voihan vattu. No niin, huono käsikirjoitus. 365 päivää. Kaikki kolme Barbie- ja Ken-elokuvaa, eli nämä on tämmöisiä jotain tosi huonoja elokuvia, jos ehdolla ovat Corona Zombies, Barbie ja Ken Save the Tiger King ja Barbie Ken Storm Area 51. Doolittle, Fantasy Island ja Hillbilly Elegy. Ja omalla koholla mä nostan 365 päivää, koska ihan oikeasti. Huonoin prequel, remake, rip-off tai jatko-osa löytyy 365 päivää. Doolittle, Fantasy Island. Phoebe Halloween ja Wonder Woman. Wow, Wonder Womankin pääsi tähän tilanteeseen. Sanotaan näin, että ehkä 365 päivää, mutta Doolittle saattaa kuitenkin tämän kilpailun voittaa tässä tilanteessa. Sitten huonoin kangaskombo, eli ketkä on samassa kankassa. Maria Bakalova ja Rudy Giuliani, Porat kakkosesta. Robert Downey Jr. ja hänen todella huono Wales-aksentti Doolittle-elokuvasta. Harrison Ford ja totaalisesti feikin näköinen CGI-koira. Nice. Lauren Lapkista David Spade, The Wrong Missy. Mä haluan niin nähdä tää leffa oikeesti. Ja Adam Sandler ja hänen... Oh god. Graydon Simpleton voice, Hubie Halloween. Että mä rakastan Sandleria, mutta nyt toisenkin vuosi päästä pitkästä aikaa tasoon. Jesus, oikeesti. Huonoin naissivuosa, edolla ovat Glenn Close, Hillbilly Elegy, Lucy Hale, Fantasy Island, okei, no sen mä voin kyllä myötä,
Maggie Q, Fantasy Island, Kirsten Wiig, Wonder Woman ja Maddie Ziegler, Music. Mikä on tämä Music? Mikä on tämä elokuva? Oikeastaan tämä on semmoinen leffa, mikä kuuluu tuohon kategoriin. Herra Jesu, oikeastaan pakkohan tuukista nähdä. Ja huonoin sivuosa näyttelijä miehellisesti. Sieltä löytyy Chevy Chase, The Very Excellent Mr. Dundee. Rudy Giuliani, se on selvä voitto. Shia LaBeouf, Tax Collector, hahmon nimi on Creeper. Okay. Arnold Schwarzenegger, no Arnold kaverinen kesken. Kapteeni Kokku, mitä helvettiä? Mikä leffa tää oikeesti on? Mikä leffa tää oikeesti on, hei? James Hook, mikä tää leffa on oikeesti? Ja Bruce Willis, Breach, Harkkille, Wow, Bruce Willis teki ennätyksen, hän on ehdolla 3 elokuvasta. Nämä kuulostaa hienolta elokuvilta, kuulkaas. Nämä pitää nähdä kyllä. Ja sitten, huonoin naisnäyttelijä, Anne Hathaway, The Last Thing He Wanted ja The Witches. Onko The Witches huono? Okei. Okay. Katie Holmes, Brahms, kakkosesta, eli Boy kakkonen, ja sitten The Secret Dare to Dream. No, any idea what those movies are? Kate Hudson, Music as Kazoo Gamble. Tää helvettiä tälle leffa oikeasti tarkoittaa. Lauri Lapkus, From Missy. Ja Anna-Maria Siglucha, 365 päivää. Selvä homma. Sitten huono miesnäyttelijä, Robert Downey Jr., elokuvasta Avengers Endgame, Korea Doolittle, Mike Lindell, My Pillow Guy, Absolute Proof, mitä vittua, anteeksi, Michelle Moron, tai Morone, mikä tässä onkaan, Ranskasta vai Espanjasta kotoisin tämä ukko. 365 päivää Don Massima Torricelli. Tulkaa tänne naiset, niin mä sidon teidät. Ja. Adam Sandler, Hubi Halloween as Hubi Dubois. Ja sitten viimeisenä David Spade, Wrong Missy. Happy Happy Madison. Huonoin ohjaaja. Charles Band. No, Charles Band teki nämä leffat. Oh no. Mun mielestä Band tekee ihan ok leffoja. No, no huonoimmat anyway. Ja hänen ehdokkaana nämä kolme Barbie genre-elokuvaa, mikä mä tässä mainitsin. Barbara Bialovash ja Tomas Mandes. Levitti oikeasti. 365 päivää. Stephen Gagan, Doolittle, Ron Howard, Hillbilly Elegy ja Sia Music. Ja viimeisenä huonot elokuvat, 365 päivää, Absolute Proof, Doolittle, Fantasy Island ja Music. Jep, jep. Näin suoraan sanottuna, näin lyhyen videon muodossa pakko sanoa, että joo. Tosissaan mun huono leffa viime vuodet oli 365 päivää ja ihan oikeesti siis mikään huonompaa leffa oikeesti mä en koskaan nähnyt pitkään aikaan. Ja se, että jos leffan highlight oikeesti on se kohtaus, missä tämä pariskunta harrastaa seksiä laivan paatissa, käydä joka ikisen nurkkauksen sänkyä nurkkaa ja sekä tätä laivan niin kuin lattiastoa myöten, tietyissä erilaisissa seksiasennossa varmaan 765 asentoa oikeasti käytössä lävitte. Herra Jumala oikeasti tämä leffa oikeasti olisi mun liittyy vaikka sen laivan sisältöön. Ja that's it. Mut herra Jumala oikeasti. Ne teki tässä jatko-osan. Good try! Good try! Miten te yhdistätte CG-yhdistelmään nämä kaksi samaan painopisteeseen? Ihan oikeasti. Seriously. Mutta joo. Sanomattakin selvää, tämä oli hauskaa video tehdä tämä. Mun mielestä tämä oli paljon hauskempaa kuin Oskarinen nappaaminen tähän näin. joo.
Jos teitä kiinnostaa jollakin tavalla nämä Golden Raspberry-jutut, niin kanava nimeltä Cinematic Excrement niin käsittelee joka ikiseltä vuodelta näitä Golden Raspberry-ehdokkuuksia. Viimeisimminkä hän käsitteli Freddy Got Fingered, ja seuraavaksi on muistaakseni joku, en muista mikä viimeisin seuraava oli, joku ei mä muista tuli. Mutta kuitenkin, jos oikeasti kiinnostaa nähdä nämä mietteet näistä elokuvista ja historia vähän näihin leffoihin liittyen, niin ketkä on voittanut huonoja elokuvaehdokkuuksia, jne, niin kannattaa katsoa sitä kanavaa. Hieno kanava. Mutta mitä mieltä näistä ehdokkaista olette? Oh my god. Oh boy. Miettikää. Vuosi taaksepäin sitten Donald Trump oli ehdokkaana Colin Raspberryssä, nyt oli Rudy Giulianin vuoro, eli saa nähdä miten käy. Jolleen väärin muista, että Donald Trump taas voittaa Colin Raspberryn, mutta ei sitä kiinnostunut hakea se pystyi varmaan, koska hän oli silloin Yhdysvaltain, ei presidentti, kun no sanotaan, hän oli, pidetään tämä tästä kiinni. Mutta ei mulla muuta, tämmöstä näin tälle hetkelle. See you later, alligator, ja katsotaan nyt sitten, miten käy näissäkin kikkereissä, mutta onko voittaja Happy Madison vai puolalainen pornoelokuva? Ei voi tietää. Jees, jotenka... See you later, ja mä tuossa tämän viikon ja loppukuun aikana arvostan teille nämä Oscar-ehdokkaat myöskin ja vähän myös muitakin teidän ehdotuksia, joten ja moi.